Tervetuloa vastaanotolle. Hei! Hienoa no niin. Kyseistä hetkeä, milloin kuunteletkaan tätä. Tämä on Radio Spesia ja meillä on studiossa teidän omat juontajanne Roni Seppälä ja Joni Hakola. Kyllä, juurikin näin. Radio Spesia, se on teidän kaikkien suosikki radio-ohjelma aivan varmasti myös tästäkin eteenpäin. Ja mikä Radio Spesia on, jos et tiedä, niin nyt kohta tiedät. Radio Spesiassa voi suorittaa Spesian ytokursseja, kuten viesti- ja vuorovaikutuksen, kulttuuri, taiteen ja äidinkielen. Tänne siis vaan. Kyllä, tänne siis vaan. Tämä on siis oppimisympäristö, missä harjoitellaan kaiken näköisiä mukavia juttuja rennossa ja asiantuntevassa ympäristössä Arto Kuusiston johdolla. Ja keskitymme monenlaisiin erilaisiin aiheisiin, kuten koulukiusaamiseen yhdessä podcastissa, kulttuuritrippiin, missä on viihdeteollisuutta, pelejä ja elokuvia. Ja sitten on mielinurkka, missä on elämän filosofiaa ja elämän arvoja, tärkeitä mietteitä, miten päivä kulkee. Ja tulossa on siis myös luonnollisesti, kuten jokaisella hyvällä radio-ohjelmalla, niin urheilupodcast, missä, no, mitä urheilulajia sitten ikinä tulevatkaan ottamaan kopiksi. Enkä siis suinkaan ole täällä yksikseni istumassa. Minulla on täällä juontaja parinani, Radio Spesian asiantunteva juontaja Joni Hakola. Kyllä juu, täällä paikalla ollaan. Mä otan ihan innolla, että saa nähdä, että tässä on kaiken näköistä kivaa tulossa ja luvassa. Ootan innolla, miten tämä menee. Niinhän me kaikki. Ja niin kuin jokaisessa radio-ohjelmassa, myös täällä soitetaan paljon ei-toivottuja lauluja, niin kuin seuraava Jarkko Martikaisen ei-toivotut laulut. Jotta porras hyskäisi, tässä laulussa on terroristi. Se on monille ei-toivottu laulu. No mä kannoin kitaraa, täytyy sitten kantaa sekin risti. Että tein kai ei-toivotun laulu. Nuori tyttö kyseli, et kai enää laula kuolemasta. Kai lopetat ei-toivotut laulut. Luulin, että laulan vain siitä, mitä täällä tulee vastaan. Vai teinkö ei-toivotut laulut? Niistä, jotka yli jäi, tai kiiltävistä kuvista pois kannettiin. Tänne ei-toivotut laulut. Niille, joille ennen mua samat rikkinäiset aiheet annettiin. Ei toivotut laulu, siksi etten tänäänkään tikahtuisi arkipäivän tylsyyteen. Ei toivotut laulu, sillä jolle niitä tee, niin enpä tiedä mitä enää täällä teen. Saatan olla jollain lailla sekaisin, kun teen ei-toivotut laulut. Sillä niin kuin itsestään saapuu säkeistöt ja jälleen soimaan jää. Ei-toivotut laulut, ehkä niin tarkoitettiin, ehkä annetaankin jostain ylempää. Ei toivottuja lauluja laulelemaan.
lauluja laulelemaan. Ei toivotut laulut. Ei toivotut laulut. Ja näin siinä soi Jarkko Martikaisen Ei toivotut laulut. Meillä on vielä siis tarkemmin käsittelemättä, mitä ihmettä me täällä studiossa teemme. Meidän oma podcast-ohjelmamme on siis Vastaanotolla, jossa haluamme purra kiinni arjen ja elämän vaikeuksiin ja vastoinkäymisiin ja antaa teille tämmöisiä positiivisia kokemuksia niistä ylipääsemiseen, niin kuin esimerkiksi Joni Hakola, joka potee useinkin tämmöistä luovaa ummetusta. Me halutaan tuoda siis teille vieraita, tuomaan teille oma tarinansa julki, missä he saavat käsitellä ja kertoa teille sekä meille omasta vastoinkäymiskokemuksesta ja siitä ylitsepääsemiseen. Siihen paneudumme sitten vielä tietysti tuonnempana. Ja se, mikä tässä jäi vielä mainitsematta edellisestä, niin omaa tavaraa, musiikkia, palautetta, risuja, ruusuja voi lähettää arto.kuusisto@spesia.fi sähköpostiin. Olisi se sitten niitä risuja tai ruusuja, me luemme ne kaikki, biisitoiveet, teidän omat biisinne, jos teillä on, haluamme niitä kuulla ja tietysti niitä myös täällä soittaa. Me halutaan keskittyä meidän musiikkijutuissa tämmöiseen sen indie kulttuurin tämmöiseen sen niin kuin itsenäisen toimijan tekemään musiikkiin ja harvoin kuunnelluun musiikkiin. Mutta koska meillä ei ole tänään vierasta, me halutaan keskittyä tämmöiseen polttavaan puheenaiheeseen. YK:n ilmastokokous oli ja meni, siellä oli meikäläisten Sale Niinistö puhumassa, mutta se mikä siinä oikeasti on tärkeää on se, että siellä oli myös ruotsalainen 16-vuotias Greta Thunberg, joka tunnetaan siis siitä, että hän lakkoilee perjantaisin siitä syystä, että hänen mielestään valtiopäättäjät eivät tee tarpeeksi ilmastonmuuton pysäyttämiseksi toimia. Ja Greta Thunbergilla oli oikein nyreä ilme, kun paikalle ilmestyi yllätys Yhdysvaltain presidentti Donald Trump. Greta Thunbergin puheessa niin kuin tämmöisenä hienona pääpointtina on tämmöinen, että kuinka kehtaatte senkin sijat. Mikä on siis aivan järkyttävän hienoa, että nuori tyttö jaksaa ravata maailman kyliä puhumassa luontoystävällisyydestä ja vihreistä arvoista. Greta Thunberg sillä tavalla voi olla meille spesian opiskelijoille hyvinkin samaistuttava henkilö. Greta Thunbergillä on diagnosoitu Aspergerin oireyhtymä. Ja hän on siis tosiaan vasta 16-vuotias ja siitä on paljon ollut närää, että miksi hänen vanhempansa antavat hänen käydä niin kuin julkisuudessa isoin otsikoin. Mut mun mielestä se on hienoa, että niin kuin 16-vuotias haluaa ja tekee ja niin suurella tarmolla niin kuin luonnonsuojelun puolesta töitä. Joni, miten sun näkemyksen mukaan Greta Thunbergin Asperger 16-vuotiaan tytön toimet liikuttaa sua? No siis, onhan se hienoa, että tuollain itsenäisyyttä ja päättäväisyyttä tuollaisella 16-vuotiaan tytöllä on, että semmoista vaadittaisiin niinku lisääkin tänne, että saataisiin jotain aikaiseksi niinku noiden ilmastonmuutosasioiden kanssa, että ei vaan niinku raavita niitä saakelin päitään siellä, vaan oikeasti vaan puututaankin niihin asioihin. Se on juurikin näin. Ja Greta Thunberg, niin kuin sanoin, hänen on spesiassakin helppo varmasti samaistua. Hän ylitse käy omaa Aspergeriaan ja saa itsensä sillä tavalla parasvaloihin, olkoonkin, että se on äärimmäisen tärkeä asia. Ja mukavaa, että semmoista tehdään. Ja se on meille jokaiselle malliesimerkki. Meistä jokainen pystyy suuriin tekoihin tosiaankin niin halutessaan.
Ja Greta Thunberg meille kaikille osoittaa sen, että tässä yhteiskunnassa meidän milleniaalisukupolvien mielestä on paljon vääryyttä. Ja samasta aiheesta laulaa myöskin Ismo Alanko kappaleellaan Ei oikeutta. Ei mulla oikeutta onneen, ei voi vaan vapaasti nauttia, kun maailman suunnissa kiehuu. Ei mulla oikeutta onneen, onneen, onneen. Maailma on atomina bitteenä ja ihmisinä totuus on varjo, jonka valolla kaisee. Mieli on palasina, säpäleinä, pirstaleina, eikä kukaan puhu sielusta enää. Maailma palaa, musta roihua vai rakkaus, kuulema kuvissa mut ympärillä elämä. Pahuuden huuto peittyy ystävien nauru. Näin Ismo Alanko lauloi yhteiskunnallisesti ei oikeutta omaan onneen. Kaikki on käytännössä kaikkien muiden käsissä. Mutta se, mikä ei ole meidän käsissä, on tulevat taitajakilpailut, mistä haluamme teille vielä kertoa tähän näin. Taitajakilpailuissa siis kilpaillaan ammattitaidon paremmuudesta. Ja viime keväänä meillä oli suuri ilo ja kunnia toivottaa kultaa logistiikan alalta taitajakilpailuista Spesiaan. Ja meillähän on täällä tosiaan Radio Spesian asiantuntijajuontaja Joni Hakola, joka otti logistiikan kultamitalin. Joni, taitajakilpailut on hieno konsepti. Se näyttää hyvältä sun CV:ssä. Kerro meille, millaista oli voittaa taitajakilpailussa kultaa ja mitä taitajakilpailuiden hienouksiin kuuluu? Niin no joo, siis pidemmittä puheittahan se siinä meni, siis se taitajakisat, että siellä oltiin Joensuussa, Ismo Alangon kotikaupunki, pari arkipäivää siellä vietettiin hotelleissa, kisat käytiin jaksottain, kisoja oli kaksi, pisteet jaettiin tuloksista
ja tehtävien mukaan. Ja loppufinaaleissa, ei finaaleissa, kun siis mitallien jaossahan sitten niin kuin oli useita satoja, ellei jopa yli 1000 ihmistä, 2000 ehkä. En ole varma, en laskenut. Mutta sitten siinä niin kuin pikkuhiljaa istuskeltiin ja jänniteltiin ja kultamitalit jaettiin niin kuin yksitellen siellä pronssi ja hopean kanssa, niin olihan se sillä lailla yllätys omalle kohdalle, että sieltä tuli sitten kuitenkin se mitalli. Ja miten niin kun taitaja kisaviikko, se oli 4-päiväinen viimeksi. Älä pistä mua sanomaan sitä. en tietenkään. Joitain asioita on parempi jättää suuremmalta kansalta. Mitä tapahtuu Joensuussa, jää Joensuuhun. Ja todennäköisesti se pätee myös Jyväskylän taitajakisoihin, mitä siis isännöi Spesia nyt tulevana keväänä. Ja sä kun olet Spesian viimeisin kultapoika, niin onko sulla niin kun ajatuksia niin kun, siitä, että miten spesialaisia voisi innostaa tällä kertaa liittymään taitajakisoihin? No tulevista kisoista en tiedä ollenkaan, mutta jos on lähellekään samanlaiset kuin nyt oli viime kisat, niin niissä tulee mahtavat. Ja ihan vinkkinä kannattaa sanoa, että näitä juttuja kannattaa harjoitella etukäteen, että ei ne ollut mitään ihan helpoimmasta päästä, että siinä sai niinku miettiä. Mutta vapaa-aikana pitäkää hauskaa, siellä on suunniteltu kaiken näköistä kisatehtäviä ulkopuolellekin sinne vapaa-ajalle, mutta saa siis, siellä oli, ainakin Joensuussa oli, että vapaa-aikaa riitti tehtävien lisäksi. Tosiaan, hei, kiitos tästä sun asiantuntevasta, tyhjentävästä lausunnosta taitajakilpailuista, Spesian oma kultapoika Joni Hakola. Ja hei, tässä kohtaa Vastaanotolla podcast toivottaa teille hyvää jatkoa, ja toivomme, että saamme teidät samoille linjoille, samoille luureille kuuntelemaan seuraavaa lähetystä sitten, kun se tulee. Me halutaan päättää tämä lähetys Ultra Bran klassikolla. Minä suojelen sinua kaikilta. Hyvää jatkoa kaikille. Hyvää jatkoa. Kiitos. Olen hiihtänyt jään yli seurasaareen. Olen ajanut hiomavaunulla sumuisena aamuna. Olen seissyt laiturilla kolme. Olen eksynyt.